Mä sain aikoinaan tiedon julkistamisen valtionpalkinnon ajankohtaisesta ja asiantuntevasta tiedon julkaisemisesta eri medioissa. Mä oon kirjoittanut blogeja ja kolumnitekstejä ja lehtiartikkeleita ja ehkä ennen kaikkea tietokirjoja, jotka kaikki perustuu tieteelliseen tietoon, eli semmoiseen mahdollisimman luotettavaan tietoon, mitä tieteellinen tieto on. Mä oon jostain syystä ottanut itselläni semmoisen mission, että maailma tarvitsee mahdollisimman luotettavaa tietoa. Ja varsinkin nyt tämä maailman tilanne, missä me ollaan, niin me tarvitaan mahdollisimman luotettavaa tietoa. Mä luulen, että tämä mun missio lähtee kirjastoista ja lukemisesta, tietokirjoista, kaunokirjoista, semmoisesta lapsen innostuksesta tiedon äärellä. Ja nykyään oikeastaan mun suurin osa mun omastakin ajasta kuluu tietokirjojen kirjoittamiseen.